Terve! Tänään oltiin Encopur takuutiivistämässä ja tämän kohteen konesaumattu kate oli saanut nykytrendin mukaisen purkutuomion, mutta Encopur tekniikka mahdollistaa sen, että katteesta saadaan turvallisesti vesitiivis ja pystytään elinkaarta pidentämään erittäin paljon ja kustannustehokkaasti luonnollisesti. Tässä kohteessa on tietysti muitakin ongelmia kuin ainoastaan nämä vaakasaumat, joita tänään takuutiivistettiin. Katon loivuus on yksi asia, mutta siinä mennään taas tonne suunnittelupöydän ääreen, että onko näin loivakatteisia konesaumakattoja järkevää edes tehdä. Mutta Encopurilla nämä asiat ja ongelmat ratkaistiin tänään. Lisäksi puusto on erittäin lähellä tässä, jotenka katteen likaantuminen on erittäin runsasta ja siinäkin uusi kate ei olisi ratkaissut sitä ongelmaa. Mutta se, että tähän kun vielä tehdään Encke Multiprotect korrosiosuojamaalaukset vielä tähän päälle ja lisäksi se, että taloyhtiö ottaa huomioon säännöllisen kattohuollon lisäksi, niin tälle katteelle pystytään vielä 15-20 vuotta ainakin antamaan lisää elinikää. Kuitenkin ollaan vasta puolessa välissä siitä, mitä katevalmistaja antaa tälle elinkaarta kohteelle. Mutta laitetaan muutamia kuvia tästä kohteesta ja nauttikaa tekin vesitiivistä katteesta Encopurilla. Moi!